No niin, ja tervetuloa tähän Rebellin maailmaan. Nyt ei tarvi olla niin jäykkänä. Nyt saa rentoutua, niin kuin huomaat, olen laittanut vähän rennompaa päälle. Ja tää on tyypillinen Rebellin tämmönen rento asuste. Ei tarvi pitää mitään kravattia eikä tiukkaa pukua päällä, vaan saa ottaa vähän iisimmin. 20% kaikista meidän persoonallisuustyypeistä on rebellejä ja niistä 60% on naisia, 40% miehiä. Kaikista eniten rebelliä kuvaava sana on luovuus, tarve tehdä asioita jotenkin poikkeavalla tavalla, joka eri tavalla. Rebelli on nopea, ajatus leikkaa nopeasti ja siitä on toisinaan haittaa, koska henkilöllä on myöskin taipumus, että tulee sanottua asioita varsin impulsiivisesti, ei aina ymmärtäen sitä, että joku muu ympärillä saattaa vähän hätkähtää rebellin sanomisista. Ammatteja, joissa tällaista luovuutta yleensä käytetään, mistä näitä paljon löytyy, on muusikko. Näyttämöllä kitara soi. Näyttelijä, mainostoimistot pullollaan, idearikkaita rebellejä. Löytyy urheilusta, nämä on kehollisia, nämä tykkää pelata kaiken näköisiä pelejä. Mutta löytyy sitten myöskin luonnollisesti myyntiammateista. Silloin kun rebelli on myyjänä, niin siinä saattaa tulla pieniä heikkouksia. Ja nämä heikkoudet saattaa tulla siinä tilanteessa, kun tarvis vääntää jotain hyvin faktapitoista juttua silleen, että se alkaa kestää liian pitkän aikaa. Rebelli on keskimäärin aika lyhyt jännitteinen, että se ei jaksa yhtä asiaa kovin kauan aikaa samanaikaisesti, vaan pitää saada vaihtelua. Ja nyt sitten tämä ongelma saattaa tulla myyntitilanteessa, jos mä oon rebellimyyjä ja mulla on ostajana siellä meidän ajattelija tai arvostaja, jotka on sitten paljon hitaampia kuin minä. Ja mun tarvitsisi tuoda hyvin faktisesti näitä faktoja esille. Ja jaksaa vääntää. Ensinnäkin suurimmat ongelmat voi jo tulla siinä, että myyjänä rebellillä on valtavasti ilmeitä ja hänellä on taipumus nauraa, heittää läppää. Ja tämä ei vaan kerta kaikkiaan mahdollista, että jos mulla on siellä faktaihmisiä vastassa, ajattelijoita, arvostajia, jotka ei pysty katsomaan edes henkilöä, jos se nauraa samanaikaisesti, kun hän kertoo jostain faktisesta asiasta. No laitetaan meidän rebelli sinne ostajan puolelle. Minkälainen hän on ostajana? Hän on myös ostajana samanlainen, eli hän arvostaa henkilöitä, joilla on kyky heittää läppää, kertoa vitsi päivässä vaikka vähän huonompikin, tai luoda sellainen ilmapiiri ylipäätänsä, että se kaupankäynti on rentoa. Rebellit tekee ehkä kaikista eniten heräteostoksia, että kun tulee joku epätavallinen palvelu tai tuote, joka on hiukan uniikki tai paljonkin uniikki, niin se saattaa olla heidän piirtaan soveltuva. Ja silloin kun tulee se totaalinen ostokiima, niin rebelli voi jopa ylittää budjettinsa, koska ei huomaa lainkaan, kun innostuu niin kauheasti siitä asiasta. Kuten huomaat, tämä koko elehtyminen, intonaatiot, kropan käyttö, niin se on kaikki tässä henkilössä. Ja sitten päästään näihin positiivisiin psykologisiin tarpeisiin. Rebellin perustarve on leikkisä kontakti. Ja nyt jos pystyt myyjänä tätä tarvetta tukemaan sillä tavalla, että tuot sitä leikkisyyttä ja sitä hauskuutta siihen asiakassuhteeseen, niin kauppa käy. Kun olet saanut ensiksi rebellin asiakkaaksi, niin sitä suhdetta kannattaa ylläpitää sellaisilla asioilla, mitkä on niitä rebellille mielenkiintoisia juttuja. Jos hän pitää vaikka musiikista, niin kutsua konserttiin. Jos on urheilullinen, kutsua jonnekin otteluihin tai johonkin liikunnallisiin tapahtumiin ajamaan jollain moottoriajoneuvolla. Rebellit ja käynnistäjät kumpikin tykkää tällaisesta vauhdista. Joten tämän kaltaisilla asioilla voidaan lujittaa sitä asiakassuhdetta, kun se on jo kerran syntynyt.
älä jauha pitkää aikaa, tuo faktat selkeästi esille. Näin tehdään Rebellin kanssa kauppaa.